Olkaa hyvä. On paljon onnea. Alkulämmittelyä. Mitkäs noi? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Ja katso nyt. 30 €. Yllä. Pelkkä viaton harrastushan se on alaikäiselle. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. Sitä paitsi rahantuloa ei voi estää. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Paraskin puhumaan. Koita nyt rauhoittua. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? 30 €. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No enkä. No niin Seppo, ole hyvä, minä tarjoan. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä hattutemppuja tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan Aki Nikkisen ehkäisyn jälkiruuaksi. Siis Seppo, ajattele. 5 €. 30 €. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on voitolla. Nyt turpo kiinni. Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Sokeria 6 kiloa. Miljoona ruusua. Kauniille. Musta mies. Se sämpylä ja nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta. Mä löin sinne huoltamon kukkavaasista. Ja te olette aivan ihastuttavaa. Musta mies. Humalassa. Aivan. Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän turvekylvystä kaukana. Tuu nyt peremmälle oven edestä möykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintään. Tänne. Aivan. Mutta vaikka mä nyt onkin pikkasen maistissa, niin mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Ups. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Napsan. Juokse sinne. Seksi Seppo. Taivas on niin tumma ja kotia on pitkä. Mitä helkkaria? Karvanen. Kari. Kengänkuva persuksi.